No niin, terve, terve. Tässä on Korreli. Moro, moro. Tervetuloa seuraamaan minun 36. Adventure Quest Words osaani. Ja videon aiheena on tällä kertaa minun aloitukseni. Eli kun minä aloitin Adventure Quest Wordsin pelaamisen, miten kaikki kävi ja sellaista. Ja juuri näin. Eli tosiaankin Adventure Quest Wordsiin eksyin Dragon Fab-levelin avulla. Ja kaikkihan lähti Chrono Corruptor-klassista. Elikkä tästä klassista, mikä on tällä hetkellä päällä, niin kaikki lähti siis siitä käyntiin. Ja tuota noin. Siitä kaikki lähti. Ja miten se sitten kaikki kävi? Eli tosiaankin minä ostin Dragon Fableen takia tämän, tai tilasin oikeastaan tämän vuoden 2012 kalenterin, jonka mukana tuli siis Chrono Corruptor Class, joka on minun mielestäni parempi Dragon Fableissa kuin Adventure Quest Worldsissa. Ja tuota noin. Se on siis... Sitten siinä kävi sillä, että kun minä luin niitä tuotteen tietoja tai niitä, mitä esineitä siinä tulee mukana, niin siinä oli mainittu Adventure Quest Words. No tietysti minä tein tämän käyttäjätunnuksen ja sitten käytin sen koodin tähän peliin, tämän Chrono Corruptorin koodin tähän peliin. Ja sitten sain klassin. Ja no, siinä sitten alkoi. Chrono Corruptor on siis ensimmäinen klassi, minkä olen tässä pelissä saanut rank 10. Se on ensimmäinen klassi, jolla pelasin myös, jos ei varjoria lasketa siis. Ja kaikki lähti siis Chrono Corruptorista, joka on nyt myös siis Rare Classi. Ja koska nyt tähän tuli tämä Xing ja Sang saaga, niin hyvä käyttää tätä klassia. Tai oikeastaan Xiang. Eli tässä nyt mainitsin myös, että toinen tuli tuo Chaos saga jatkui. Eli Second Lords of Chaos. Eli Xiang, Chaos Lord Xiang. Siitä saa achievementin, kun sen tappaa, ja sitten myös tappaa sen Chaos Harpin, siitäkin saa achievementin. Jos niin, kun ne tappaa, niin saa ne. Näkee myös character pagesta, niin että minulla ne achievementit ovat, joten olen tehnyt ne tehtävät. Joo. Ja voin sanoa tässä, että tein ne viime yönä. Ne kaikki tehtävät. Mutta kuitenkin. Kaikki alkoi siis Chrono Corruptor Classista, ja minä en ole mielestäni koskaan tehnyt Chrono Corruptorista mitään tiettyä videota, joten nyt varmaankin olisi aika sitten. Eli tosiaankin selitetään tästä klassista vähän. Ensimmäinen skilli, Chaos Rift Strike. Muistuttaisin tässä välissä, että klassi muistuttaa osittain Chronomanceria, mutta ei täysin. Chronomancerilla taas, tai no, Chronomanceria tai Chrono Commanderia. Chronomancerilla on healingi, mutta tällä on hotti tai dotti, joka minun mielestäni on huonompi. Ja tällä on myös iso damage tässä, tai statsi increases, increase, statsien kasvu, nousu, parantuminen, tai sitten niin, iso hitti tai stun. Tämä on vähän erilainen kuin Chronomancerin loppujen lopuksi. Mutta kuitenkin. Itse tähän näihin skilleihin sitten ensimmäinen skilli, tai no, autoatakki oikeastaan, ihan perus. Ei mitään selitettävää. Toinen skilli, Physical Magical Damagea. Tekee vähän damagea viholliseen ja kästää. Laittaa Chaos Riftin tähän iskun tekijään. Ja se takkaa 4 asti. Ja sitten se vaikuttaa näihin muihin skilleihin, eli se vaikuttaa tähän ja tähän ja tähän. Se ei vaikuta. Se vaikuttaa näihin 2 skilliin, nämä Chaos Riftit. Toinen skilli. Healaa minut. Hot, eli healing over time. Ja se healing riippuu siitä, että kuinka paljon mä oon riippuu siitä, kuinka paljon mä oon juuri ottanut tätä damagea. No, silloin kun mun on ollut tää Chaos Rifti päällä.
Se riippuu siitä. Tai sitten se tekee dotin vihollisen ja sitten se riippuu siitä ihan se damage, että kuinka monta näitä Chaos Riftejä mulla on. Eli jos on 4, niin minun damageni on jotain 260 suunnilleen. Ja sellaista. Mutta se myös tuhoaa Chaos Riftit sitten, kun käyttää tämän. Ja sitten seuraava skilli, tämä se taas tekee damagea niin kuin tuo Chronomancerikin. Ja se damage määrä määräytyy, tai oikeastaan damagen määrä määräytyy, siis damagen teho määräytyy sen mukaan, että kuinka paljon minä itse tein damagea tässä juuri tämän Chaos Riftin aikana. Eli jos minä voin ottaa hyvän esimerkin, jos minä teen vaikka 300 damagea, jos minä lyön 300, 300, 300, niin tässä todennäköisesti tulisi 900 damagea tästä skillistä. Taas kun jos tekisin 1500 ja 1500, niin tässä tulisi 3000 damagea mahdollisesti. Ja tämä myös tuhoaa konsumes. Sanoinko 300? No, 3000 damagea. En muista, sanoinko 300 vai 3000. 3000 damagea. Ja tämä siis tuhoaa myös Chaos Riftit, eli ne, mitkä tulevat tästä. Ja sitten viimeinen skilli on se, joko nostaa heistiä damagea ja krittiä 6 sekunniksi, tai aiheuttaa massiivista vahinkoa viholliseen, eli massiivista damagea. Ja stunnaa vihollisen, eli sanotaan, että nämä jäädyttää vihollisen 6 sekunniksi. Hyvä skilli. Hyvä skilli. 50 manaa, 60 sekunnin cooldowni. Ja miten tämä sitten saa manaa? No, tämä saa silloin manaa, kun hyökkää vihollisen ja oikeastaan siis tekee damagea viholliseen. Käsittääkseni, en tiedä kuitenkin. Hyökkää viholliseen silloin, kun on Chaos Rift päällä. Eli tämä, silloin kun mulla on Chaos Rift ja yksi, niin saa silloin damaa. Manaa, kun hyökkää. Ja kuten huomaatte, videolla on attack power 400, spell power 400, DPS 99, ja nämä statsit ovat ihan identtiset. Ja nämäkin ovat melkein identtiset. 8483336. Ja luck on 21 plus 167. Minulla siis on full luck päällä, koska minä haluan tehdä suurta damagea. Itse nyt en kauhean suurta välttämättä tee, se riippuu ihan tästäkin. Ja sitten se riippuu siitä, onko tämä kritikaali isku. Mutta tässä nyt pari 12 tonnia on tehnyt, mutta uskoisin, että saan styyliin 24, jotain 40 tonnia damagea, ehkä 30 tonnia damagea, crit damagea ilman boosteja. Nyt aloitetaan tämä tappaminen. Joo, minä aion käyttää se Fortune Potionia, en nyt vielä, mutta kohta. Nyt näytän vähän näitä damagea. Se on ensimmäinen Chaos Rift, toinen Chaos Rift, kolmas Chaos Rift. Tää klassia kannattaa käyttää silloin, kun ei ole lakia. 2300 damage ei tullut mitään suurta nytten. Se taas johtui siitä, että ei ollut critical iskuja. Ja tämä tästä tuli dotke, tai en tiedä tuliko dotke vai kai se oli miss. Ei tullut kuitenkaan tästä damagea, se johtui siitäkin. Tapetaan uudestaan sitten. No niin. Ensimmäinen Chaos Rift, toinen Chaos Rift. Shift Burn tuli. Ja ei tullut paljon damagea taas, koska se ei ollut kritikaali. En tiedä paljonko tuosta tulee damagea kritikaalista. Tuosta tulee varmaan 7 tonnin kritikaali, jos se onnistuu. Tarkoitan siis, jos tämä epäonnistuu ja tämä onnistuu, niin sitten tulee jotain 7 tonnin kritikaali suunnilleen. Ja kyllä tällä damagea voi tehdä ihan mukavasti, jos vaan onnistuu. Aion kuitenkin kohta käyttää tuota boostiakin, koska se ei ole kiellettyä. Tätä en suosittele, että klassia sooloamiseen, että se epäonnistuu. Siinä tuli 10 tonnin kritikaali. En suosittele, että klassia mihinkään suurien bossien sooloamiseen. Tämä ei pärjää, tai vaikka tämä pärjäisi, niin
todennäköisesti voit myös kuolla, suuri todennäköisyys. Eli suosittelen tätä klassia enemmänkin tuossa tiimipelaamisessa, eli jos kaverit tarvitsee apua bossuoloamisessa, siis isolevelliset kaverit, niin tämä on hyvä tuki, klassi, koska tämä tekee paljon damagea. Se meni taas ohi. Tämä aika useasti minulla feilaa tämä shift burni, eli aika useasti tulee miss. En tiedä miksi. Kai se joku syy. En ymmärrä kyllä miksi, koska mulla on kuitenkin intellekt ja nämä aika samanlaiset. Nämä. En tiedä sitten miksi se tekee niin. Sillä ei oikeastaan merkitystä. Nyt vaan odotetaan, että se respawn mennään uudestaan. Ensimmäinen shift burn. Chaos shift. Ja tuli taas miss. Taas tuli miss. Tässä tuli taas miss. Minä en voi oikeastaan ymmärtää sitä, että miten tulee koko ajan missillä. Sillä tulee mennään, tällä tulee todella useasti miss. Ja minä en oikeastaan voi käsittää sitä, että miten se voi niin useasti tulla se miss. Tiedän tietysti yhden ratkaisun siihen, että jos mä nyt... No joo, en tiedä. En oikeastaan tiedä. Vielä yksi chaos shift. Nyt tuli miss taas. Nyt tehdään tämä sitten. Jaha. Ei tullut paljon kyllä healttia. Tän huomaa, että tämä ei tee mitään ihmeellistä damagea, kuten näyttäis kuin healingin. Ei hotin, niin ei ollut mikään kauhean suuri. En suosittele todellakaan tätä klassia mihinkään possuolaamisen yksin. Tämä on ollut minun suosikkiklassini ihan ensimmäisenä, koska tämä oli minun ensimmäinen klassini. Ja minä muistan, kun minä tämän sain, niin tietysti minä olin iloinen ja tykkäsin tällä hakata paljon, koska tämä oli silloin ihan hyvä. Silloinhan nyt ei ollut kaikkia näitä uusia klasseja vielä, näitä kaikkia nykyisiä klasseja, Oracle ja sun muuta. Shift burni toimi, mutta ei siitä tullut paljon damagea. Voisi laittaa tämän ja kuipata tämän. Katsoa mitä käy. Miten se vaikuttaa damageen, kuinka paljon damage lisääntyy, kun käyttää tämän iskun. Katsotaan sitten. Tää se varmaan... En tiedä, tämä ei ole ehkä hyvä idea. Ei se nyt ihan mennyt putkeen. Se vaikutus... nyt se vasta lähti. Se meni nyt ihan putkeen nyt. Vähän feilas. Yritetään uudestaan. Joo. Tai sitten ei. Se feilas. Ei feilannut kuin 9211, ei se feilannutkaan. Mutta uskokaa tämän jälkeen, niin kyllä tällä iso damakin saa, tai siis teidän täytyy uskoa, jos ette usko, niin no voitte lopettaa videon katsomisen tähän, koska te ette tiedä mitään silloin. Että tämä pystyy tekemään 40 000 damakia, ja se on fakta. Taas tätä... Noin. Taas feilas. 15 000 damagea, mutta se oli boostin avulla toisaalta. Mutta se nyt vähän vaihtelee. Se damage. Mulla on epäonnistunut tää shift burn aika monta kertaa jo, että... Tai jo ei välttämättä epäonnistunut, mutta siis se ei ole tullut massiivista damagea. Niin se vähän vaikuttaa siihen kanssa. Tämä on sitten varmaan vikatappo. Nyt siinä tuli. Jaahan se siitä se epäonnistui sitten. No ei sit voi mitään. No tää video oli tässä. Kiva kun katsoitte.
Morjes!